Joo, tässä taas. Parisuhteessa monia aiheuttaa ristiriitaa, mutta tässä on aika mielenkiintoinen juttu, miten saamelainen toimittaja ja somevaikuttaja Korsan Pavla Armasa Miisa Nuokram, niin kuin, hän kertoo, että hänellä suhteessa on pieni ongelma. Ristiriita aiheuttaa sen, että hän on polyamorinen ja hänen puolisonsa Eetu ei. Eli tässä tapauksessa nainen on sitä mieltä, että niin, eli monisuhteinen suhde pitää olla, että minulla on suhteita monien miesten, no ainakin miesten kanssa ei tässä ollut mitään naisista, ja sitten puoliso mies on tässä vaiheessa niin kuin yksi avioinen hänen kanssaan. Tämä niin kuin aiheuttaa vähän kitkaa niin kuin tässä suhteessa. No, mikä yllätys sinänsä. Henkilökohtaisesti ihmettelen, että minkä takia tämä mies on suostunut tällaiseen suhteeseen sinänsä, että hän on sanonut, että niin, tämä nainen sanoi, että hei, okei, okay, mennään parisuhteeseen, ja tässä on kai lapsikin vielä tullut kai sinänsä, ja sitten sanoi, että hei, mä makailen kaikkien muiden kanssa, sinun pitää olla niin kuin yksi avioinen sinänsä. Tai no, ehkä tässä niin kuin sanoi, että voit olla moni avioinen, mutta miehillä voi olla vaikeampia löytää naisseuraa, ja se kuuluu siihen 5 tai 10% huippuun sinänsä. Ja puhumattakaan siitä, että kuinka moni nainen suostuu, että ai niin, sä oot naimisissa, sulla on lapsia, ja sulla on vaimo kotosalla, ja ajaa, sit mun pitäisi vielä maata sun kanssa vai? Ja moni nainen voi olla vähän, että no, en taida oikein suostua tuohon tarjoukseen. Eli tässä on aika mielenkiintoinen, että tällainen onkaan Ylen netti-tv:ssä sinänsä. No, kertokaa Ylen laadusta, mutta ehkä tämä joitain ihmisiä kiinnostaa, eihän sitä muuten tehtäisi. Tai no, Ylehän saa verorahoilla niin kuin pidettyä itseään pystyssä, että minusta olisi mielenkiintoista nähdä, jos Yle oikeasti muutettaisiin tuota maksulliseksi, kuinka paljon ihmiset olisi valmis maksamaan sitä oikeasti. Henkilökohtaisesti en olisi niin innostunut. Mutta kumminkin. Eli tässä on nyt niin kuin tullut vähän rajoituksia, vähän muutakin sinänsä on sinänsä, että tämä nainen kokee myös, että tarvitsee aikaa itsensä kanssa sinänsä, kun hänellä on lapsia ja muuta, kun sitten mies haluaa huomiota, että en pistä tässä miestä enää etusijalle elämässä, niin sinänsä on tietysti lapsi on kumminkin tärkein sinänsä, mutta hänen mukaansa ihmisellä pitää olla oma elämä, omat kontaktit, omat ystävät ja omat menot. Ei se parisuhde voi olla kaikki. Eli tämähän on aika mielenkiintoista sinänsä ja nyt on kai erosta ruvettu puhumaan ja muuta vastaavaa. Niin, kuvittelisin, että tässä vaiheessa kun lapsia hankitaan ja muita, niin se olisi lapsi olisi ja se parisuhde tärkeämpää, mutta ehkä mä oon vaan vanhanaikainen enkä ymmärrä tätä uusia suhteita sinänsä. Mutta henkilökohtaisesti sanon, että jos tästä ei ollut aiemmin puhuttu, niin no, mitä mulle tuota miestä kohtaa pitäisi tuntea sinänsä. Hei, sun vaimo on sanonut kai, en mä tiedä, onko se sanonut suoraan aiemmin, että hei, mä ryhdyn moniavioiseen suhteeseen, niin kuin sinä se, ja sinä haluat olla yksi avioisessa suhdessa. Eikö tässä ole niin kuin pieni ristiriita ja niin kuin sovittamaton ristiriitatilanne sinänsä? Mutta sen lisäksi mä en ole edes varma, niin kuin vauvavuosi on kai tässä, että onko se edes lapsen isä tässä vaiheessa? Henkilökohtaisesti kysyisin tätä. Ehkä kannattaisi tehdä DNA-testaus oikeasti, ettei käy niin kuin sille yhdelle henkilölle, joka määräaika meni umpeen, kun se sai tietää pari vuotta myöhemmin, että se on isä, niin se ei voinut enää valittaa ja joutuu maksamaan elatusmaksuja sinänsä. No, tämä nainen on kuulemma itse asiassa poliitikko. Kertokaa jotain. Sillä on kyllä lahjoja sillä naisella sinänsä, mutta tiedän, miten tässä tapauksessa tämä nainen pärjää ihan julkisesti on, niin kuin sanoin, saamelainen toimittaja ja somen vaikuttaja, Miisa Nuokram. No, eläköön miten haluaa sinänsä, jos se Suomihan on vapaa maa. Mä vähän ihmettelen, että minkälaiset seuraukset tällaisella suhteella on oikeasti sinänsä. No, toivottavasti menee hyvin. Voi havaita, että sit, jos hän yrittää löytää uutta suhdetta, niin voi olla vähän vaikeampi, mutta nähtävästi hän vaan haluaa moniavioisia suhteita, että valitsee sen mukaan aina miehiä, miten menee. Ja nähtävästi, niin kuin sanoin, moni mieskin suostuu tuohon, että niin, sulla on naisia ja lapsia ja naimisissa, ja no, mikä siinä voi, mä sun kanssa maata ja muita vastaavaa. No, kertoo kyllä kaikista ihmisistä aika paljon tällainen tilanne. No, Suomi on vapaa maa, tehkö miten haluaa. Se oli vaan, että tässä vaiheessa aika moni joutuu veronmaksaja ja maksamaan tästä sotkusta sitten, kun pitää tukia ja muita vastaavaa määrä. Ja en nyt tiedä, niin kuin, miten tämä lapsikaan tässä pärjää. Yleensähän on tilastollisesti yksinhuoltajien tai lapset niin tilastollisesti ei ole niin hyvässä tilanteessa. No, toivon mukaan ehkä nämä saa jotenkin tämän asian toimimaan ja jonkinlainen yhteishuoltajuus, mutta no, mielenkiintoisia elämänvalintoja. Tässä kaikki. Jatkuu.